niin, jo tutusti ja turvallisesti tällä kertaa on vuorossa mitäpäs muutakaan kuin kesätöiden hakua ja etsimistä. Hyvin epätodennäköistä, mutta yritetään silti. Tällä kertaa olikin sitten vähän parempi. Minä pääsen kesätöihin. Lähdin sillä mielellä, että no eihän siellä ole enää mitään jäljellä. Mutta siellä oli siivoja ja jotain keittiöapulaista ja sitten ruohonleikkuutakin oli vielä. Mutta viime kerralla kun olin kunnassa, niin leikkuussa ruohoa, niin se ei oikeastaan sitä huvittanut. Se oli semmonen paskeliin sittenkin. Mutta tällä kertaa sitten pääsen siivoamaan, että minkälaista se on. Ja siinähän se on tämmönen sopimus, työsopimus ja palvelukseen ottoilmoitus, joten siellä on nimet jo ja hyvältä tuntuu, että on jo tässä näitä ihan kirjallisiakin juttuja jo valmiina, että sitten määräaikainen ajalla 7.6. 18.6. niin on sitä työtä, että heti kun loppuu koulu muilla, niin minä pääsen sitten sinne. Kappas, ei ole mitään koulutusta.